Oliko se tunneälyä? Ei aina, mutta se oli aitaa ja tästä me uskalletaan puhua. Tervetuloa mukaan kuuntelemaan. Hei, tervetuloa uuden Tunneälyä vai ei -jakson pariin. Ja täällä sä kuuntelet tuttuun tapaan Ellaa ja Ronia. Hello! Täällä meillä on tänään, kuulkaa, uusi vieras. Meillä on täällä Henri. Terve. Tervetuloa. Mukava olla täällä. Kiva kun pyysitte. Totta kai. Ihanan kun tulit tänne kuule. Mm-hmm. Ja me haluttiin sut ja katsojat myös halus. Katsojus halus kyllä. Mm-hmm. Erittäin paljon sinut tänne. Näin mä oon kuullut. Ymmärrän kyllä tietyllä tapaa, että miksi, mutta... Mm-hmm. No tänne jouduit. Mm. Kyllä. Mutta joo. Miten meillä menee? Mitä menee? Mitä teille kuuluu? Mitä olette puuhannut viime aikoina? Me. Te? Nyt te meni niinku heti tälle. Syöttä niinku teille ihan oikein silleen suora. Ei vai ylipäätään yleisesti mitä menee? No miten sulla menee? Niin. No, mulla menee kiitos hyvin. Mä oon urheillut sen minkä kerennyt. Sitten mua on yllätetty tossa pari päivää sitten. Kaverit järkkäs ja Ella järkkäs yllätyssynttärit. Istuttiin iltaa, se oli oikein mukava yllätys. Ja mitäs muuta? Vierailun Lahdessa, tehnyt musiikkia, sen minkä kerennyt. Ja joo, siinä aika niinku kiteytettynä viimeiset pari viikkoa. Niin, ja kun paljon kaikkea herjasta. Niin, ja kun tää jakso tulee ulos, niin sullahan on ollut synttärit. Joo, mulla on huomenna, eli 3.8. syntymäpäivä, tätä 27 vuotta. Oh my god! Vanhus. Niin, nimenomaan 30 lähestyy. Sä lähtit 30, herran niin. Ahistaako vai onko hyvä tunne? Ei ahista, että mä koen olevan ihan siinä tahdissa edennyt, mitä niin kuin tämän ikäisen täytyykin. Niin, ei ole ikäkriisiä syntynyt vielä. Mä haluaisin olla jo 30. Siis mäkin haluaisin jotenkin tiedä, että sä... Joo. Se olisi jotenkin... Niinkö? En mä tiedä, että sä olisit paljon niin kuin... Mä tiedän. Mä ootan kyllä, että vanhempi. Niin mä ootan vanhempi. Mä itse ootan sitä jo aika paljon. Okei, no. Vakuuttavampi vähän niin kuin musta tuntuu. Okei, tuossa me ollaan erilaisia, mä en kyllä usko. Heti kun on erimielisyyksiä. Silleen, tätä ei. No niin, mut hei. Joo, niin no, ei. Siis no mulla alkaa ensi viikolla loma. Upeeta. Ihanaa. Joo, ja sit me oltiin yhdessä Lahdessa. Siellä festaroimassa Headlandissa ja nähtiin siellä äitiä. Ja, oltiin näkemässä meidän äitiä. Ihanaa. Ja koiraa ja kissaa ja kavereita ja kaikkea. Vähän tutustuttamassa Ellaa Lahteen. Ja... Ihanaa. Joo. Voin ehkä mennä joskus uudestaan. Älä voit ehkä mennä. Niin, ei ollut niin paha kuin maine kertoo. Jep, joo, ei. Kuulemma ainakaan. Mitä Ronja? Ei mitään, siis kaikki rullaa oikeastaan töitä, ystäviä, sille omaa aikaa, tiedätkö, urheilua, treenailua. En mä tiedä, ei oikeasti mitään, siis ei nyt näin spessua, mitä siis herranjumala teillä. No älä ylistä, ei nyt näin spessua, mä en ole festareilla käynyt tai missään tämmöisessä, niin mä oon vaan tietysti ollut. No mutta mut siis, niin, sitä on kaivannut. Mutta nyt kuulkaa, mennään ihan itse tähän jakson pariin. Joo, aloitetaan. Hei, haluatko kuule esitellä vähän, kuka sä oot? Kuka on Henri? Kuka on Henri? Niin. Henri on vielä 26-vuotias. Vielä? Nuori mies. Kärkälästä alun perin kotoisin. Mä kasvoin siellä ensimmäiset 5 vuotta maalla peltojen ympäröimänä. Ja sieltä sitten lähdettiin äidin ja siskon kanssa Lahteen, jossa on niin kuin suurimman osan ajan niin kuin elämästäni viettänyt, käynyt peruskoulut ja sitten jatko-opiskellut siellä urheilualaa, liikunta-alaa, liikuntaneuvojaksi ja sitten personal traineriksi ja urheiluhierojaksi opiskelin urheiluopistolla. Sitten tein niitä hetken aikaa sen alan töitä ja sitten kiinnostuin niin kuin tekee musiikkia. Musiikki on aina ollut kyllä silleen semmoinen intohimo, tietyllä tapaa vähän ehkä vaiettu intohimo, mitä uskalsi sitten ruveta toteuttaa vasta sen jälkeen, kun urheilujutut ja kaikki nämä oli sillai ohi ja sitten löytyi ympärille kivoja tyyppejä, kenen kanssa sitä pääsi lähteä niinku harjoittelemaan. Ja nyt sitä tehdään silleen edelleen harrastusmielessä, mutta kuitenkin niin, että toivoisin, että se joku päivä olisi mahdollisesti se päätyä. Ja nyt on ollut päässyt tekemään muutamia kivoja juttuja, että
päässyt jo vähän esiintyä, että ekat semmoiset niin sanotusti live-esiintymiset on päässyt heittämään ja Tämä oli joo. teille. Niin Joo. se oli teille jossain. Joo, Kiva. pääsin kaverin keikalle yhden biisin verran vetämään siihen fiitille ja se oli tosi siisti. Mikä fiilis, millaista se oli? Se oli, no siis ensimmäiseen kertaan nähnyt jännitti paljon vähemmän. Tykkäsin tosi paljon, siellä oli hyvä meininki ja joo, tosi hyvä fiilis siitä. Ja tulee, aina kun tollaisia pääsee tekemään, niin tulee vaan sellainen fiilis, että haluaa niinku enemmän silleen, että pääsisikö mä jo uudestaan. Ja No joo, todellakin. sillä, joo, todellakin. Ei vitsi. Mutta musiikki, joo, se on niinku intohimo, sitä teen paljon, urheilen siinä sivussa sen, minkä kerkeen. Hirveästi hakenut töitä, et mulla on siis niin kun, mä oon ollut nyt työnhakijana tässä aika pitkään ja mullahan on ensi viikolla työhaastiskin, toivotaan, että pääsen töihin. Kyllä. Vielä ennen kuin musiikki maksaa laskut, niin täytyy jollain maksaa laskut ja nyt olisi hyvä, kun pääsisi tonne, sais vakkariduunin vielä, niin et sen jälkeen, kun Helsinkiin muutti tuossa keväällä, niin hakenut täällä töitä ja nyt toi tilanne on hankala, mutta nyt on löytynyt muutama kiva paikka ja toivottavasti sieltä natsaisi. Todellakin. Ja erittäin hankala. Niin, Se on Siis ihan jep. järkyttävää. niin, kyllä. On kyllä aika Millainen monia. määrä hakijoita on. Siis kyllä. Niin, Joo. Niin toi on ihan Jotenkin hullu aika se koko uskomaton. homma. kyllä. Jep. Millainen sulla on ollut sitten lapsuus ja nuoruus teini? Oot sä ollut semmoinen villilapsi nuorena tai millaista elämää sä elit? Elämä siellä maalla oli aika mun mielestä silleen rauhallista, että pienet piirit, kaikki sillai tunsi pitkälti toisensa ja aika vähän oli, miten mä silleen koen, niin kuin oma ikäisiä siellä, mutta kyllä kuitenkin sillai Kärkölästäkin löytyi leikkikavereita. Mä olin siellä perhepäivähoidossa olin siellä ja siellä oli paljon sit niinku eri-ikäisiä lapsia, mutta kaikki oli kuitenkin sen verran samanikäisiä, että pystyttiin siellä leikkiin ja siellä oli paljon metsää. Se oli vielä sitä aikaa, kun ei ollut älypuhelimia, niin sai mielikuvitusta käyttämällä vaan metsää ja rakentamaan majoja ja leikkimään piilosta ja siellä oli hyvä urheilu. Mä olin kova potkii palloa ja silloin ihan pikkulapsen. Meillä ei ollut futista silloin. Mä en omistanut jalkapalloa, mutta meillä oli koripallo, niin mä potkin, sillä mä aloitin jalkapallo ja mä hyppäsin harrastus. Mun isä oli mäkihyppääjä ja iskä oikeastaan kun oppi niinku seisomaan, niin tönäs hyppyrimästä alas ja siitä se lähti. Ja, Ei vitsi. joo, sit siihen tuli mukaan pikkuhiljaa jalkapalloa ja kaikkea muutakin. Kävin välillä jossain hiihtokisoissa ja siis sellaista, että... Siis mitä sä et olisi tehnyt? Nimenomaan. Niin. Niin oikeesti. Mut mun mielestä se on kyllä parasta, oli just tuolla niinku maalla kasvamisessa siinä, että oli silleen lääniä tehdä kaikkea ja sillai. Ja sitten ehkä just se, että sitten ollut vaan semmoinen luonne ja kannustettu aina tekemään kaikkea, harrastamaan, kokeilemaan edes ja toi mäkihyppy on vaan Niin on, jos niin sua kannustetaan on, siihen eikö vaan? tekemään, niin kyllä sua kannustetaan tekemään Siis vaikka mitä. Kyllä, todellakin, Niinku- siis todellakin. Harvoin tapaa ihmisiä, ketä on niinku vitsi. harrastanut mäkihyppää. Mun mielestä toi Nimenomaan. Silleen mäkihyppy, silleen... Ai sä oot Joo. harrastanut Joo. mäkihyppyä? Miksi? Joo, Silleen nimenomaan. musta tuntuu, että se on niinku tänä päivän mäkihyppy. Mäkihyppyhän on voisi jopa puhua sellainen ihan aikanaan ainakin ollut melkein sellainen kansallislaji Suomessa. Siis mehän ollaan pärjätty, suomalaiset on pärjännyt tosi hyvin mäkihypyssä. Ja siis aikanaan oli ihan huippumäkihyppäjiä, tuli koko ajan Suomesta. Nyt on ehkä vähän silleen tahti hiipunut, ei olla niin hyvin pärjätty, mutta siihen aikaan se oli kova juttu ja iskäkin hyppäsi mäkeä silloin aikana ja se oli kans hyvä siinä. Ja, Ei vitsi. Crazy. Ihan hullu. joo, mutta siis maalla eläminen oli rauhallista. Totta kai sit niinku meidän perhe, siinä on paljon kerroksia niinku Sipulissa, että siellä on ollut niinku hyvä lapsuus. Koen aina, että on niinku elänyt hyvän lapsuuden, mutta sitten just on ollut myös kaikkia tämmöisiä, esimerkiksi meillä on pitkälti suvussa on niinku alkoholia ja päihteiden kanssa ollut silleen ongelmia tietyllä tapaa sen käytössä ja sitten se on luonut omanlaisia haasteitaan sitten tuohon niinku vanhempien välillä ja sitten totta kai myös sitten niinku meidän isällä oli paha päihdeongelma myös silloin, niin sit myös meidän välillä loi sellaista, että ei päästetty ehkä kuitenkaan sitten elää sellaista tervettä
perhe-elämää kuitenkaan että, Niin. mutta en kyllä vaihtaisi mitään myöskään. Niin. Et silleen, että Onko sun sisaruksia? Eiku, niin. on, mulla on pikkusisko, biologinen pikkusisko ja sitten mulla on vanhempi sisko ja vanhempi veli. Meillä on kaikilla sama isä, mutta sitten on eri äidit on vanhemmalla siskolla ja vanhemmalla veljellä. Just näin. Et heidän kanssaan on silleen, varmaan aikaisemmin oltiin enemmän silleen tekemisissä, nähtiin vähän enemmän, mutta nykyään ollaan aika sillä kaikilla omat elämät ja sillä Niin. Et sun ydinperhe on niinku äiti ja sun sisko. Joo, ydinperheessä ne ihmiset, kenen kanssa mä oon silleen koen niin kasvaneeni, niin on sillä äiti ja sisko, Joo. pikkusisko. Joo. Ja mitä sitten sä muutit Lahteen? Niin millaista elämä siitä sitten? Joo, alkuun Kärkölä, sitten muutettiin peruskouluun, tai mä kävin viimeisen puoli vuotta Eskariin Lahdessa ja sitten seuraavan syksynä aloitin peruskoulun Lahdessa, eli se oli 2006, kun muutettiin Lahteen. Peruskouluun sinne, Kärpäsen kouluun, sieltä tuli sitten ensimmäiset Lahtikaverit, sieltä sitä kautta päädyin sitten aloittaa jalkapallon ja siitä tuli mun ensimmäinen suuri rakkaus jalkapallo ja se on kulkenut enemmän ja vähemmän tässä mukana koko niinku elämän ajan ja mitäs muuta Lahdesta. Lahti oli mun mielestä erittäin kiva paikka, että ei ole yhtään maineensa veroinen mun mielestä enää, että se Chicago-juttu, mistä aina puhutaan, että siellä pitää, että kaikki lahtelaiset osaa käyttää käsiasetta, niin se ei pidä paikkaansa, että vaikka osaan. Mutta se johtuu siitä, että mä oon käynyt armeija. Niin, no joo. Mutta Lahti on hyvä paikka ollut kasvaa ja kyllä mä oon siellä viihtynyt tosi hyvin. Joo, siis ihan tällainen välikommentti. Mä en ole ikinä käynyt mun mielestä Lahdessa. Mäkään ollut ennen tota kertaa. Niin joo. Ikinä en ole. Sun pitää tulla sitten. Joskus käydään Lahdessa sitten. Se olisi sitten semmoinen juttu. Ok. Mutta joo. Mitäs sitten? Peruskoulun jälkeen siirryin sinne urheiluopistolle tosiaan. Sieltä valmistuin sitten ensimmäiseen ammattiin ja aloitin ne hommat ja. Mitäs muuta? Onko Lahdessa sen kummallisempaa? Niin, no kun Lahti on hyvä paikka kasvaa, näin, mutta ei siellä sitten sen kummallisempaa ja ehkä sitten sen takia tietyssä pisteessä sitten tuossa jokunen vuosi sitten tuli silleen, kun mulla rupesi noi musiikkijutut vielä enemmän kiinnostaa, mä halusin lähteä edistää sitä paljon enemmän ja verkostoitumaan ja totta kai se onnistuu sielläkin, mutta ja siellä on paljon tosi lahjakkaita hyviä tekijöitä, mutta jotenkin ehkä sen lisäksi vaan jotenkin aina Lahdessa ollut, niin halusin vaan vaihtaa ympäristöä. Mä koen, että luovuus ja kaikki ylipäätänsä se, että sä vaihdat maisemaa, muutat eri paikkakunnalle, se kehittää sua ihmisen ja joudut adaptoitumaan uuteen ympäristöön ja tutustua uusiin ihmisiin ja kaikkea. Niin nimenomaan. Eiks vaan, se on totta. Eiks vaan. Todellakin. Ja nyt on tosi onnellinen siitä, että on päässyt tänne Helsinkiin muuttaa pitkän prosessin jälkeen. Niin. Onko Helsinki sulle silleen, että sä haluaisit aina asua? Niin. Olen aina halunnut silleen kokea sen Helsinki-eran. Ei kun niinku, että sä haluaisit aina asua, tiedätkö, Helsingissä? Vai vaan semmoinen joku tietty era? On mulla siis, no eihän mä tiedä sitä, että onko tää mun se viimeinen destination, että onko se englanniksi väärempää destination. En mä tiedä. Ihan itse varmana, onko tää viimeinen destination? Kun pitää käyttää tätä finglishia. Mutta en tiedä, onko tää se mun viimeinen määränpää, jäänkö mä tänne, mutta mä oon aina halunnut kokea ainakin tän Helsinki-asumisen. Mä rakastan sitä, mitä Helsinki elää ja hengittää. Täällä on paljon kauniita erilaisia kaupungin osia. Ja silleen musta tuntuu, että sulla on koko ajan, kun sä katselet ympärille uutta nähtävää ja silleen tutkittavaa. Ja se on ollut kyllä tosi kiva. Niin. Joo. No sulla oli tutkittavaa myös sitten Laavalandissakin. Sinne eksyt. Mitäs sitten sinne eksyt? Niin, miksi mä lähdin Lava Islandiin? Mä oon aina ollut sellainen ihminen, kuka on rakastanut uusia haasteita. Lava Island -ohjelmana oli itselle
tietyllä tapaa uusi, mutta sen verran tuttu, että mä tiesin, että jos mä ikinä johonkin tällaiseen rakkaus-reality-formaattiin lähtisin, niin se olisi nimenomaan tuo Love Island. Että on tykännyt siitä, mitä vähän on nähnyt siitä, ja mä halusin jotain, mä halusin niinku haastaa itteni, mä halusin heittää itteni silleen ihan tuntemattomaan sellaiseen uuteen ympäristöön, missä joutuu olemaan silleen avoin ja haavoittuvainen ja semmoinen. Mä uskon, että tollainen tekee jokaiselle, ei sen tarvitse olla TV-formaatti, mutta siis ihan täällä normielämässäkin, niin se tekee jokaiselle hyvää niin kuin viedä itsensä epämukavuusalueelle ja ehdottomasti. Ja sen takia mä sinne halusin lähteä. Se oli sellainen, kun Ihan sama. Vastasko se sitten sitä, Niin, vastasko se? mitä sä ajattelit, että niin. se on? Tai mitä sä ajattelit? Olit sä kattonut aikaisemmin, vaikka tiedät sä yhtään minkälainen se oli formaattina, tiedäksä? Mä olin kattonut ton edeltävän kauden ihan myöskin siitä syystä, että mä tiesin mihin mä lähden. Et mä olin siis nähnyt aikaisemmilta kausilta satunnaisia jaksoja. Mä olin saattanut katsoa ehkä silleen ekat 10 jaksoa, ekat 15 jaksoa jostain kaudesta ja sitten niinku jättänyt sen kesken. Mutta ton mä katsoin alusta loppuun ton edeltävän kauden. Ja alkuun se ei vastannut yhtään. Musta tuntui silleen, mulla oli silleen päässäni sellainen tietty kuva, että miltä musta tuntui silleen. Mä yritin asettua katsellessani niitä jaksoja, niiden ihmisten asemaa ja kenkiä, että miltä noista tuntuu tuolla ja millaista tuolla on olla. Niin alkuun se ei vastannut yhtään, mutta mä uskon, että se johtui siitä sellaisesta jotenkin jännityksestä ja kaikesta siitä niin kuin uudesta ympärillä. Mutta sitten mä jossain kohtaa havahduin siellä, olisiko se ollut tyyli jonkun viikon jälkeen tai jossain puolessa. No, me oltiin oltu siellä ehkä joku 3-4 päivää ja sitten kun mä muistan istuneeni siellä jossain rantatuolista tai jossain silleen katselleeni ympärille, kun kaikki käy siellä silleen keskusteluita ja tutustuu toisiinsa ja kaikkea sellaista niin kuin seesteistä vaan sitä villa-arkea, niin sitten mä olin silleen, että nyt mulla on sellainen fiilis, että nyt tää on niin kuin sitä, miltä musta tuntuu, kun mä katsoin sitä ja mietin päässäni, että miltä toi voisi tuntua. Mutta kyllä siinä on varmaan kaikilla alkuun. Jännitys ja semmoinen ihan erilainen kuin normaali elämä, mitä sä elät niin kuin arkea täällä. Kyllä. Joo, kyllähän siihen voi niinku silleen henkisesti valmistautua, mutta ei sit kuitenkaan silleen, että kyllä se tulee aika päin pläsiä sit se, kun se kaikki tulee sieltä, että mäkin olin silleen, että mä en voisi ikinä telkkarissa niinku, tai tollaisessa formaatissa, tiiäksä, niin tai tuntee niin vahvoja tunteita silleen kaverimielessä tai sit silleen jossain romanttisesti, että mä esimerkiksi vaikka itkisin jonkun ihmisen lähdöstä tai jostain siis sellaisesta. Mä olen aina ajatellut silleen, että ei tuolla noin lyhyessä ajassa voi kehittää niin vahvoja tällaisia tunteita. Niin. Tulee noinkin herkästi. Joo. Se tulee niin herkästi. Siellä niin vahvasti. Joo. No ei mitään. Siinä alussahan sinä ja Ella löysitte yhteyden siellä saarella. Ja sitten teillä hetkeksi ainakin tiet erkani. Sä olit Sofian kanssa silloin. Olit jonkin aikaa jopa. Ja nyt sitten hetki sittenhän te Ellankaan nyt toitte niin kuin julki, että teillä on tässä kohtaa niin kuin, olette löytänyt niin kuin yhteisen semmoisen sävelen tai jonkun tämmöisen, niin miten oikeastaan, mikä juttu tai mitä tässä on ollut? Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Mikä juttu? Mitä sille moni on kiinnostanut sillä toi tosi paljon. Niin. Monimutkainen kuvio ainakin varmasti tolleen silleen siis tolleen. Sitä se ainakin on ollut. Ulkopuolisen silmin varmasti kuka on nähnyt vaan jaksot ja sit nähnyt tämän, mitä on sen jälkeen tapahtunut. Niin. Joo, heti alussa sinne mentäessä kyllä katseeni kiinnittyi Ellaan ja Ella on erittäin viehättävä, kaunis ihminen ja hän on erittäin mukava ja siellä aloitettiin tutustumaan. Mun mielestä se oli todella nopeasti sillai huomasi, että synkkaa ja on hyvä meininki. Mutta sitten myös se, että se formaatti tietyllä tapaa myös vähän silleen pakottaa kautta siellä haluaa oikeasti tutkia myös sitten, että ei välttämättä mennä siihen heti ensimmäiseen
mistä tulee huokuu se hyvä fiilis ja sitä siellä niin kuin, sitä ajatusta yritin seurata siellä myös ja sitten tuli Sofia sinne ja siinä oli sitten ehkä sellainen, sitä on vaikeaa selittää kyllä. Miten sä näet ton tilanteen? Tai sellainen, vähän selitin siinä mun jaksossa Niin. aika pitkälti oman puolen, miten sä näet ton? Oliko se sulle vaikea sitten sillai? Se oli vaikea, se oli siis tosi vaikea tilanne. Kumpikin on tosi erilaisia, kivoja, ihania tyyppejä. Ja se siinä kohtaa mä luulen, että siellä ollaan niin silleen tunteiden varassa, aistien varassa ja siellä kun sä sanotat toiselle asioita, niin sun pitää olla hyvin tarkka, millä tapaa sä sanotat ne sun asiat, koska siinä helposti voi käydä sit niin, että jos sä sanot toiselle, niin kuin tässä tapauksessa, kun mä sanoin Ellalle, että jos mä seuraavassa parivalinnassa saisin päättää, niin voi olla, että valitsisin Sofian, niin syntyi molempien välillä tietyllä tapaa sellainen suojamuuri, mitä me ollaan Ellan kanssa tässä keskusteltu. Miksi kävi niin, että sitten sen jälkeen meidän välit tietyllä tapaa silleen kylmeni aika silleen 0–100. Ja se oli tosi outoa, koska oltiin just silleen pari päivää oltu niin hyvissä väleissä lähennetty ja selkeästi löydetty se kemia. Ja sitten se näytti ulkopuolisen silmin siltä, että sitten se vaan niinku homma jäi siihen. Ja mä sillai ymmärrän täysin Ellaa siinä tilanteessa, miksi hän vetäytyi tilanteesta ja nosti suojamuurit. Varmasti olisin itsekin tehnyt, jos Ella olisi sanottanut että suoraan, että valitsisi jonkun toisen. Koska tilanne oli kuitenkin se, että olin ihan yhtä lailla kiinnostunut hänestä edelleen, vaikka siellä oli myös toinen kiinnostava ihminen. Niin, ja sitten asiat tapahtui niin nopeasti. Se kaikki meni, sitten siitä tuli pari päivää ja sitten tuli pudotus ja Ella lähti ja sitten ei niinku voinut enää oikein korjata asioita. Tai siis silleen ei päässyt juttelemaan, mutta missään kohtaa ei ollut se tilanne, että Ella ei olisi kiinnostanut mua enää tai muuta, että mä olisin vaan yhtäkkiä vaihtanut, koska kiinnostus lopahti, vaan se johtui siitä, että mä rehellisesti en oikein tiennyt, mitä mä enää sanoisin Ellalle, koska hän sanotti myös, että hän ei enää jää katselemaan niin kuin tätä tilannetta. Niin sitten toikin oli vähän semmoinen, musta tuntuu, että siinä tuli niin paljon väärinymmärryksiä meidänkin suhteen, koska mä ymmärsin sitten sen taas niin, että sua ei oikeasti kiinnostanut kuitenkaan niin paljon. Niin kuin, että se oli semmoinen alujuttu ja sitten joo, no niin, nyt tuli kiinnostava tyyppi, että nyt mennään siihen. Ja sitten mä olin silleen, sitä ei oikeasti edes kiinnostanut. Niin sitten se tuli mulle yllärinä, että se on kuitenkin niin kuin, että oisit voinut jatkaa silleen tutustumista kuitenkin jollain tapaa. Se on jännä, se poikkeaa niin sillä tästä normielämästä, siitä miten on tottunut silleen tapailee yleisesti sillä koska mäkin oon semmoinen, että kun mä kiinnostun jostain, haluan edistää jonkun kanssa jotain juttua, niin sit mä oon todella tunnelivisiolla vaan sitä yhtä ihmistä kohti sitten. Ja tuolla totta kai pitäisi olla sellainen avarakatseinen ja vähän niin kuin nähdä joka suuntaa. Eikä. Ja mut sit tossa kävi vaan just se, että meillä molemmilla nousi siinä sellaiset aika kovat suojamuurit. Kyllä. Mä sanoin Ellalle, että toinen ihminen kiinnostaa. Olisi ehkä pitänyt sanoa vaan näin, että kiinnostaa tutustua toiseen. Mä sanotin sen niin, että mä valitsisin hänet, jos mä saisin seuraavassa valinnassa. Ja se oli mulle semmoinen triggeri, että Mutta silleen miettikää kuin semmoisista niinku pienistä sanavalinnasta, jos miettii, niin on niinku kiinni myös, että miten kans silleen toisella niinku toinen vastaanottaa ja kaikki tällaista, niin onhan toikes siis. Tilanne lopputuleva olisi voinut silleen, tai en tiedä, mutta olisi voinut olla erilaista tai silleen, mutta nyt se meni niinku siis niinku näin. Niin, nimenomaan. Mutta tämänkin sanottua, niin tietyllä tapaa
ja vaikka Ella on tässä, niin haluan sanoa silti sen, että mä en kadu mitään, mitä mä oon siellä tehnyt tai sanonut, koska mä oon kuitenkin silleen seissyt sanojeni takana. Mä en ole mielestäni pelannut siellä kenenkään tunteilla tai mä en ole silleen halunnut tarkoituksellisesti satuttaa ketään, vaan siinä on vaan kävi se, että me ei ymmärretty siinä hetkessä toisiamme ja aika oli rajallinen ja sitten me ymmärrettiin se ehkä vähän liian myöhään. Ja, niin. Ja onneksi nyt on aikaa ja ymmärretään paremmin. Niin. niin. Asioita on tapahtunut, ollaan tultu pitkälle siitä hetkestä ja nyt on tää tilanne ja olen erittäin niin kuin iloinen tästä tilanteesta, mikä nyt tällä hetkellä on. Ihana kuulla. Sama. Ihana. Sama. Ei, mutta mikä silleen, no silleen nyt aikaa on niinku just mennyt ja muuta, mutta oliko silleen, halusit sä niinku nyt, kun alkoi sarja pyörimään niinku telkkarissa, sit sä näit ton niinku kaiken sillä niin mikä fiilis sit siitä niinku tuli? Ja tuliko sulla silleen selkeä, että okei, haluat sä ottaa vaikka Ellaa yhteyttä tai tiedätkö mikä niinku siitä tuli sillä sitten? Joo, jaksot alkoi pyörimään siinä ja eka viikko meni ja toka viikko alkoi. Ja sitten oikeastaan kun se tuli se hetki, kun Ella tippui, tuli se pudotusjakso. Ja niin siinä itselläkin tuli tietyllä tapaa tunteet pintaa ja sitten ehkä silleen siinä kohtaa niin kuin eka kertaa näki, että asiat olisi voinut tehdä eri tavalla. Niin kuin sanoin, että mä en kadu tietyllä tapaa mitään. Mä seison kaiken tekemäni takana, sanomani takana, mutta mä myöskin pystyn näkemään ja tiedostan sen, että silleen asiat olisi voinut tehdä eri tavalla. Ja sekin on sellaista mun mielestä kehittymistä ja kasvamista aina. Ja myöskin haluan ottaa vastuun silleen tekemisistä, niin mulla tuli huono fiilis siitä, miten se näytettiin, mitä mä olin ehkä tehnyt, mitä mä olin sanonut. Ja sit mä halusin laittaa Ellalle viestiä. Mä en tiennyt yhtään, että mikä Ellan tilanne on, että seurusteleeko se, onko sillä joku jäbä, onko sillä joku juttu menossa yhtään, että vihaako se mua, niin kuin mikä on silleen niin kuin sen hetkinen tilanne. Mutta mä halusin vaan, että mä otan vastuun tekemisistäni ja sitten mä tiedostin kuitenkin sen, että me joudutaan näkemään näiden jaksojen parissa vielä sillä ihan kasvotusten, niin huomattavasti helpompi olla ja toimia, kun ilma on vähän puhistettu ja Ella vastasi sit siihen ja mä huomasin, mä lähetin ääniviestin ja sitten Ella vastasi niihin ja mä muistan, että kyllä se taisi tulla sillekin vähän shokkina, että mä ehdotin silleen tapaamista ja nähdäänkö täällä Suomessa silleen? Niin. No minkälainen teidän sitten kun te näitte, niin oliko se outoa? Tai silleen tiedätkö täällä, kun se on kuitenkin niin eri paikka sit siellä saarella. Siis olihan se sillai, tiedätkö, musta tuntui kun sinne meni, niin kaikki ihmiset, ketä siellä oli silleen, oli semmosia, kaikki näki vähän semmoisen kiiltokuvahahmona ja tuntui ihan ekaa kertaa, että olisi puhunut jollekin naiselle, kun menee sinne silleen, tiedätkö, se tuntuu jotenkin niin hankalalta silleen olla siinä ja yrittää tutustua. Ihan kuin ekaa kertaa silleen kertoisi, että kuka on ja silleen, mitä haluaa parisuhteella tyylisesti silleen, että mut joo, olihan se ihan eri asia nähdä sillai Ella, mutta oli tosi kiva nähdä. Mun mielestä se meni tosi hyvin se meidän ensimmäinen tapaaminen silloin. Just oikeastaan puhuttiin näitä samoja asioita silleen, että miksi näin kävi. Tultiin molemmat siihen lopputulokseen, että syy, minkä takia välit kylmeni sit siellä ja minkä takia niitä oli vähän silleen mahdoton enää siinä ajassa korjata, oli just se, että nousi ne suojamuurit ja joo. Niin. Haluatko sä sanoa jotain? Mä en tiedä, mitä mä sanoisin. Tai sillai, niin. Mä tiedän. Sä et tiedä, sä menet ihan kato hiljaiseksi siinä. Niin meikin, mulla on vähän vaikea olla. Tai sellainen, niin. Niin. Ymmärrän. Mut siis teillä varmaan aluksi, tai silleen, oli varmaan aluksi, että halusit just silleen välit sopia ja tiedätkö muuta. Mut miten sit tajuskin, että oliko siinä jotain vähän enemmänkin, tai alkoiko se miten siinä sit, tuliko vähän vanhoja jotain fiiliksiä, tai miten tiedäks? Joo, alku oli ihan sillai ilman taka-ajatuksia. Halusin täysin vaan puhdistaa ilmaa meidän väliltä ja silleen, että mulle sellainen ihannetilanne olisi ollut se, että me ollaan niinku hyviä
hyviä ystäviä, meillä on tämmöinen yhteinen kokemus ja että me pystytään olla silleen asiallisesti toistemme seurassa siellä ja ei tarvitse silleen, jos tulee joku haastattelu, niin voidaan olla siinä silleen ilman mitään tarvii silleen kiamurella kauheasti. Mut sitten pari kertaa nähtiin siinä, sitten käytiin tämmöisessä kamppailu PR-tapahtumassa yhdessä ja siellä päästiin viettää se päivä yhdessä silleen ja en mä tiedä, mulla ainakin sillä pikkuhiljaa tuli vaan semmosia fiiliksiä, että Ellan kanssa on tosi kiva viettää aikaa ja että mä viihyn ja pystyn olla tosi hyvin silleen oma itteni hänen seurassaan ja joo, semmosia samankaltaisia fiiliksiä kuin siellä edelleen. Ihan samalla tavalla, mehän oltiin siellä vaan pari päivää yhdessä, niin ihan yhtä uusi ihminen Ella oli mulle tietyllä tapaa siinkin kohtaa kuin siellä. Kyllä, no just näin. Jep. Kyllä mä huomasin jo silloin, kun me oltiin siellä kamppailuhommassa, että silloin niin kuin alkoi huomaa jo, että on jotakin fiiliksiä. Jo. Niin. Semmoista, että tässä saattaisi olla jotain enemmänkin, että ei nyt ehkä ihan vaan pelkkä kaveri. Niin, kyllä. Ja silloin me vähän ehkä puhuttiinkin sellaista jo sieltä niin kuin lähettyä sit silleen, että otetaan nyt niin kuin tosi rauhassa, mutta silleen, että jos tulee, että halutaan ainakin silleen, että voidaan nyt, että puhutaan nyt tällä kertaa asioista niin kuin oikeasti silleen suoraan ja niin kuin asiat on, että ei toisteta silleen samoja virheitä, mitä tehtiin esimerkiksi siellä. Jep. Niin. Mutta varmasti toihan on tosi hyvä silleen, että just, tai katsoitte ton tilanteen ja niinku rauhakseen just ylipäätään, mutta mitä te ylipäätään, tää on tämmöinen, mut uskotte niinku toinen mahdollisuus, kun annatte toiselle ihmiselle mitä mieltä, mitä niinku, tai silleen jotenkin. No kyllä mä en ole niin jyrkkä sillain. Mä oon joskus aiemmin itse ollut aika jyrkkä ton suhteen, että jos kerran mokaa, niin mä en uskaltaisi lähteä toiseen kertaan niinku siihen, että mitä sit mä vaikutan vaan pellelti. Että jos se sama paska toistuisi uudestaan. Jep. Mut sitten kuitenkin tosta ajattelutavasta on jonkin verran kasvanut siihen, että ihmiset tekee niinku tiettyjä päätöksiä, vaikka mitkä sopii siihen tilanteeseen tai asiat ei aina mene niinku, tiedätkö, semmoista ruusuilla tanssimista ja näin. Et siinä ei tarvitse tapahtua edes mitään semmoista isoa mokaa tai että joku olisi oikeasti mokannut jotain tosi pahasti. Niinku semmoista. Ja joo, vaikka olisi ollut semmoinenkin tilanne, mä nyt en hyväksyisi ehkä mitään semmoista, että jos on suhde, missä toinen pettää sua, niin että sä anna anteeksi, jatka vaan. Ei puhuta mistään semmoisesta. Mutta tommonen tilanne esimerkiksi, niin kyllä mä siihen uskon, että siinä, on niinku, siinä voi olla toinen mahdollisuuskin. Ja sillai molemmat on saanut kuitenkin miettiä sitä asiaa ja puida sitä ja katsoa omaa itteensä silleen suoraan, että sä ruudulta vaikka, että mitä sä oot tehnyt, mitä sä oot toiminut ja miltä kaikki on tuntunut ja jälkeenpäin on mennyt aikaa. Niin miksi ei? Niin nimenomaan. Ja kun mä en koe silleen, että kumpikaan olisi oikeasti silleen mokannut tosta, tai siis silleen tehnyt jotain tosi sellaista radikaalia, minkä takia toi nyt olisi ihan silleen mahdoton ajatus, että yrittäisi uudestaan, koska se, että jos me oltaisiin oltu siellä vaikka 2 viikkoa yhdessä pidempään, asiat olisi voinut mennä, tää nyt on silleen jossittelu, mutta olisi voinut mennä ihan täysin toisin. Me oltiin siellä tosi silleen semmoisten vahvien tunteiden varassa ja mentiin sillä tietämyksellä ja osaamisella, mikä meillä siellä oli. Ja no mä en usko ehkä sellaiseen, just puhuttiin tuosta pettämisestä sun muusta, silleen, että mä en ole ehkä ikin niin kuin omalla kohdallani nähnyt, että mä pystyisin palata eksän kanssa enää uudestaan niin kuin suhteeseen. Mä uskon siihen, että silleen eksät on tietyllä tapaa syystäkin eksiä. Että joissain tilanteissa totta kai voi antaa uuden mahdollisuuden, mutta mä uskon, että jos siellä taustalla on jotain tosi sellaista niin kuin rankkaa, isoa tapahtunut, niin on tosi vaikea enää silleen antaa semmoista niin kuin 100% luottamusta toiseen. Mutta mun mielestä tässä kohtaa Ella oli niin kuin ihan yhtä uusi niin kuin henkilö mulle kuin silloinkin, niin ei mun mielestä mitään syytä, miksei pystyisi niin kuin katsoa tota hommaa uudestaan läpi. Ja kun mullekaan ei ole jäänyt tosta mitenkään semmoinen, että no mitäs jos tapahtuisi samanlainen tilanne täällä ulkomaailmassa. Että kun tuota ei voi niinku verrata, se on ihan eri sillä tavalla, että mitä siellä
tapahtui versus sitten, että jos ajateltaisiin, että okei, tässä nyt tulisi tietysti joku 3. henkilö. Niin. Tiedätkö tämän nyt, että sulle, sä kiinnostuisit yhtäkkiä jostain toisesta taas ja sitten mä jäisin. Niin se tuntuu vähän, se on niinku tosi iso juttu toi verrattuna niinku siihen, mitä oli Laavalla. Niin. Ja kun siellä meidät altistetaan siihen, silleen, kun se on sen koko homman pointti, että siis sinne tulee uusia ihmisiä, ketkä on mahdollisesti susta kiinnostuneita ja ihan silleen formaatinkin kannalta on hyvä, että sä annat niille sen mahiksen, mutta se olisi mun mielestä tosi outoa sitten taas niin kuin täällä silleen, että hei, mulle tuli muuten tuossa niinku kauppareissulla joku tosi kiva mimmi juttelee, että silleen, että onks ok, että mä kävisin sen kanssa chattailemaan. Joo, ei oo. Se on vähän silleen. Joo, ei. Niin. Niin. Ei, totta kai tommoset, niin kuin se mitä tapahtuu, niin totta kai semmoinen juttu sattuu, mutta niin, se ei ole taas sit verrattavissa tommosiin. Joo, ja ei siis niinku se on jännä, että siinä tehdään silleen ohjelmaa idol-tunteilla. Niin. Niinpä. Niin. No mutta hei, kannattiko lähteä katsomaan tuohon formaattiin mukaan? Joo, ehdottomasti kyllä. Joo. Kyllä mä koen näin. No sä puhuit tuossa alussa just vähän sun perheestä ja siitä, että teillä on ollut päihdeongelmaa siellä ja niin kuin alkoholismia ja sitten mä mietin vaan, että miten se on niin kuin vaikuttaako se sulla sellainen ihmissuhteisiin niin kuin nykypäivänä ja miten sä oot kokenut ton koko homman? Tai toi on aika iso aihe kuitenkin. Sellainen. Niin. Siis joo, kyllähän se vaikutti. Mä koen, että se on vaikuttanut sillai nuorena. Ehkä se, että ei ole sellaista ollut semmoista hyvää, turvallista, ehkä esikuvaa miehen mallia sellaista, mikä niin kuin ihannetilanteessa semmoisella kasvavalla nuorella olisi joku, että sit kun tulee kaikkia tämmöisiä niin kuin jotain konfliktitilanteita tai tiedätkö, ensimmäistä kertaa alkaa deittailemaan jonkun kanssa tai tällaista ylipäätänsä, niin ei ollut sitä isää, keltä silleen kysyy neuvoa tai jotain ratkaisua näissä tilanteissa, niin sitten on itse joutunut joko sitten funtsiin ne jutut tai sitten onneksi on ollut silleen äiti, kuka on tosi ihana ja osannut silleen niin kuin antaa ohjeita ja aina pitänyt huolta. Sitten on ollut myös hyviä ystäviä, keillä on myös ollut tämmöisiä ihan silleen tullut silleen samankaltaisesta tilanteesta, niin mistä on saanut silleen vertaistukea. Että totta kai se on vaikuttanut silleen itsevarmuuteen tietyissä tilanteissa niin kuin heikentävästi silleen, joutunut ehkä häpeilemään joskus nuorena niin kuin omaa isäänsä silleen, koska se on vaikka päissään tullut jonnekin tapaamaan sua tai sä oot nähnyt sen jossain silleen julkisella paikalla päissään ja sit se on silleen, siis hän on ollut päissään, en minä. Ja sitten se on tullut silleen siihen, tiedätkö, hönkii ja hengailee ja juttelee sulle silleen. Niin, on vähän niin kuin hävetä omaa isää, mikä ei ole normaalia. Niin, ettei se ole sellainen tilanne, missä kukaan varmaan sellainen kasvava haluaa niin kuin olla. Niin. Ja varsinkaan noin nuorena, kun sä itse yrität prosessoida ja käsitellä kaikki tunteita. Jep. Mutta mut sit on onneksi ollut silleen just kaikki harrastukset on osannut sit ottaa niitä hyviä miehenmalleja. Esimerkiksi valmentajat on ollut silleen esikuvia tai sitten vaikka jotkut tiedätkö, kavereiden vanhemmat silleen isät, ketkä on sit vähän niin kuin ottanut sut silleen myös tietyllä tapaa omakseen tai ja niin kuin tälleen, että ei se koskaan ole niin silleen ehkä syvästi tai on syvästi vaikuttanut, mutta on pystynyt sitten niin kuin käsittelemään sen silleen tommosille asioille, että hakee sit sitä inspiraatiota jostain muualta kuin sieltä. Ja onko sulla ollut sit vaikeet muuten puhua tosta? Koska nyt sä puhut tosta, mutta onko sulla aiemmin ollut sellainen vaikeet, kun sä sanoit, että lapsena sitä sellainen häpeässä? Niin. Vai puhuit sä lapsena myös avoimesti? Kyllä mä koen, että mä oon aika avoimesti pystynyt just sellaisille perheen ulkopuolisille ihmisille puhua tosta. Et mä uskon kyllä, että
siellä niin kuin ystäväperheissä ollaan tiedetty aika silleen Niin. hyvin, että mikä meidän kuvio on. Joo. Ja sieltä on tullut jeesiä sitten just aina kun on ollut tarvetta tolleen. Ja sitten totta kai sit niinku myös meidän perhe silleen sukulaiset ja kaikki on myös tiennyt tosta ja sitten silleen aina ollut kyllä hoitopaikkaa. Sillä äiti on tehnyt paljon töitä ja sitten jos on pitänyt olla jossain hoidossa, niin sitten saanut sieltä niinku jeesiä, niinku hoitojeesiä ja tällaista. Mut en mä tiedä. Varmasti se on vaikuttanut silleen itsetuntoa ja kaikkea silleen negatiivisesti. Mutta mä koen myös, että mä oon ehkä nykypäivänä pystynyt kääntämään sen silleen positiiviseksi asiaksi, että niinku vaikka asiat on ollut silleen vaikeita välillä ja on ollut silleen tosi ikäviä keloja päässä ja silleen niin en mä tiedä, pitänyt sitten ehkä vaan silleen itse kanavoida se, että millainen mies mä haluan olla ja sellainen tulevaisuudessa sit mahdollisesti jollekin vaikka sille omalle perheelle sellainen, minkälainen isä haluaisi silloin olla ja sitten kun tehnyt töitä, ollut tuolla varhaiskasvatuksessa, mä oon ollut koulussa töissä ja sitten lastensuojelussa töissä ja tehnyt tällaista niin kuin lasten kanssa paljon, ketkä on silleen käynyt ehkä vähän samankaltaisia juttuja. Totta kai ei niinku mä en silleen tykkää vertaa kenenkään silleen tilannetta omaan enkä myöskään omaa silleen, että mun mielestä se on ihan turha vertailla, että kello on asiat mennyt pahemmin, mutta silleen, että pystynyt silleen asettua niiden lasten kenkiin ja silleen antaa varmaan itsestään jotain sellaista niinku heille, että he pystyy sitten silleen kanavoida sitä jotain juttua. Niin. Joo. Siis mä muistan, kun me puhuttiin tosta silleen syvemmin, just sä kerroit. Ja mä aloin, siis mun mielestä on niinku ihan järkyttävää kuulla just tommoista lapsuutta ja niinku, että on joutunut käymään tommosia asioita läpi noin pienenä. Ja sit mä aivan herkistyin, mutta sit sä olit jotenkin, sä olit niin vahvana tosta ja huomaa, että sä oot niinku miettinyt noita asioita ja käsitellyt ja saanut siitä semmoisen jo käännettyä niitä positiivisia asioita, että mitä sä voit tommosesta niinku tapahtumasta saada tavallaan positiivista myös irti. Joo. Ja niin kuin jotenkin, että olla paljon vahvempi ihminen itsensä kanssa. Mutta onko se tuntunut sitten taas niin kuin sellainen omalla tavallaan epäreilulta olla vähän niin kuin semmoinen itsenäisempi, vahvempi ihminen tuommoisten juttujen takia? Ei se mun mielestä kyllä niinku mä en ole koskaan oikein silleen kokenut, että se olisi ollut kuitenkaan epäreilu. Ehkä jossain tilanteessa totta kai silleen, kun on katsonut silleen, että jonkun kaverin isä osallistuu tosi vahvasti sun siihen, että kyllä musta olisi ollut kiva silleen, käydä silleen, reenaamassa vaikka jotain foodista, mikä oli silleen itselle tosi tärkeä juttu, niin silleen, että siellä olisi ollut myös se isä siellä messissä. Mutta mulla on aina ollut äiti messissä. Ei se silleen, ja se on ollut silleen mulle isä että äiti ja semmoinen niinku hyvä turvahenkilö. En mä tiedä, en mä kyllä koskaan silleen kokenut silleen. Mä koen, että mä oon elänyt silleen tosi hyvän lapsuuden kaikesta. Niinku tosta huolimatta on ollut niinku asiat tosi hyvin. Aina on ollut sillai kaikki sit kuitenkin silleen järjestetty. Joo. Niin. Ja mun mielestä on silleen kaikki hyvin. Ihana. Niin. Tuntuuko susta sillain, että tuommoisessa tilanteessa olisi ollut vaikka niinku, tiedätkö, anteeksianto sun niinku isälle semmoinen mahdollinen, jos olisi kaikki mennyt niinku paremmin loppujen lopuksi tai sellainen korjaantunut? Joo. No siis totakin mä oon silleen paljon miettinyt just sillain, tuo on ollut aika semmoinen tuore ajatuksen aihe silleen viime vuosina, kun oma isä niin menehtyi 2023, niin sitten silleen rupesi silleen kelaa ehkä vähän niin kuin taaksepäin, että kun olisi ehkä halunnut, tai silleen, kun välit oli siinä hetkessä sellaiset, että en mä niin kuin tiennyt mitä hän tekee, silleen
mitä hänelle kuuluu. Mä tiesin kyllä, että missä hän silleen asuu ja että silleen tilanne oli vähän parempi, että mun mummi on sitten pitänyt huolta mun isästä tosi niin kuin oikeastaan koko elämänsä. Ja silleen mä tiesin sellaiset pintapuoliset jutut siitä, mutta olisi ehkä halunnut, tai sitten kun sai sen tiedon, että isä on niin kuin menehtynyt, niin sit olisi halunnut ehkä niin kuin, tai palas tietyllä tapaa siihen, että oliko liian jyrkkä silloin, kun päätti, että nyt ei enää niin kuin aio pitää yhteyttä silleen hänen toilailujensa takia, kun on ollut kaikkea kuitenkin sit semmoista, mitä ei ole silleen ehkä halunnut tai niin kuin tarvinnut joskus nähdä, niin sitten mutta sitten toikin on vähän sellaista niinku turhaa jossittelua mun mielestä, että no kun niinhän se on. Niin. Mä muistan ne hyvät asiat, mitä on ollut, silleen, että mitä mä oon isältä saanut silleen, isä oli tosi hyvä urheilee, silleen tosi lahjakas urheilee, mä uskon, että mä oon saanut siltä tosi paljon semmosia sille osa-alueelle semmosia tietyllä tapaa jotain lahjoja tai siis semmosia, että niinku, mä oon aina ollut silleen monipuolisesti tosi niinku lahjakas urheilee tai hyvä urheilee, semmonen, niin. Ja sitten kyllä se oli myös niinku hyvä tyyppi, kun se oli esimerkiksi selvinpäin. Kyllä mä senkin muistan, että se osasi olla tosi semmonen niinku lämmin tyyppi. Niin, ja toi on ihana, että sä muistat noi asiat myöskin silloin. Toihan on niin jotenkin niin, arvokasta, että siellä on ne kuitenkin. Joo, ettei halua vaan silleen tietenkään ajatella silleen, koska ei niinku, mä en usko, että silleen kukaan ihminen on silleen 100% paha ihminen. No ei. Ja just tommonen joku alkoholismi tai joku tämmönen päihteiden käyttö, niin se on sairaus siinä, missä muutkin. Että sit kun se on vienyt silleen liian pitkälle, niin siitä on niin hirveän vaikea silleen lähteä enää niinku irti tai päästä eroon silleen. Ja sit vaikka niinku kaikki hänen ympärillä auttaisi siihen. Niin se on niinku välillä se tuntuu mahdottomalta. Niin, se on mahdotonta. Niin, siis se on niinku ihan kaikessa silleen, että jos et saa itse valmis silleen oikeasti tekemään sitä niinku 180 ihan ja sit niinku tosi kovaa eri suuntaa, niin vaikka kuka tekisi mitä tahansa silleen ja auttaisi sua tai muuta, niin se on niinku tosi vaikea silleen, että kääntää sitä kelkkaa enää niinku tossa vaiheessa. Ainakin on. Silleen. Niin. Joo, todella. Että, Kyllä. Ja sitten, onko sulla jotain silleen, mitä sä sanoisit, niinku, koska siis alkoholismi ja muutenkin päihde se on niin kuin ongelma siis silleen perheessä on ihan järkyttävän yleistä. Sehän on niin yleistä. Niin. Mitä sä sanoisit sellaiset, niinku, sen ikäiselle lapsille, tiedätkö, jos vaikka kuuntelee nyt ja on silleen samaistuu tuohon tilanteeseen? Niin. Mitä sanoisit heille? No varmaan, niin kuin, että siis toivottavasti on joku aikuinen, joku semmoinen turvallinen aikuinen silleen, kelle voi puhua, että on se, jos ei sellaista löydy omasta kodista, niin sitten puhuu koulussa opettajille, harrastuksissa valmentajille, kavereiden vanhemmille, keistä niin kuin tietää, että on semmoisia, että ei mun mielestä lapsen ei tarvi silleen, tai lapsen ei tarvi eikä pidä pystyä silleen mitenkään niin kuin selvittää omien vanhempiensa sotkuja tai mitään siis sellaista, niin kuin, että siinä kohtaa vaan koittaa sitten niin kuin silleen hakea apua, puhuu, sanoa siitä, että esimerkiksi kotona ei ole kaikki fine, jos on oikeasti tilanne niin paha, että ei ole silleen niin kuin kotona ketään semmoista turvallista tyyppiä. Niin sitten vaan pyrkii silleen, koska opettajat kouluissa, avustajat kouluissa, kaikki on siellä niinku lapsia varten. Niin, kyllä. Sitten vaan heille puhuu, valmentajat on toivottavasti sille erityisesti niinku urheilusta kun puhutaan, niin silleen lasten valmentajat on siellä myös sen lajivalmennuksen lisäksi myös siellä ihan niinku kuulemassa, silleen opettamassa elämäntaitoja ja kaikkia tällaisia sosiaalisia taitoja, että
Ei se ole vaan silleen, että kun lapsi menee johonkin futisreeneihin, että se siellä opettelee sisäsyrjää tai jotain rintapotkua, vaan siellä opetellaan ihan silleen vuorovaikutustaitoja ja kaikkea, että siellä kertoo heille ja tämmöistä, että ei vaan silleen saa antaa periksi. Niin. No niinpä. Jep. Ja ei myöskään tarvitse sillä häpeillä. Niin, ei. Ja tommosia asioita silleen, että Niin, se on, ja pitää. Voi jo joo. pitääkin puhua, että se... Niin. Joo, ja kyllä mä sen ymmärrän, että silleen, tai siis kyllähän tommoset asiat monesti silleen hävettää, tai niinku, että ne on semmosia, niitä häpeilee ihan turhaa, mutta niitä häpeilee silti, mutta sit koittaa vaan, että päästä pois siitä ajatuksesta, että se olisi jotenkin noloa kertoa, että ei ole niinku kaikki vaikka kotona hyvin. Niin. Jep. Herran Jumala, kuule meni ihan... Sä ihan... Yhdessä välissä, kun sä puhuit, me oltiin Roniakaan, me vaan katsottiin toisemme ja niinku molemmilla kyyneliä silmissä. Ei mut siis oikeesti. kiitos, että sä jaat tällaisen niin kuin oikeesti. Niin. Joo. Ja jotenkin en mäkään olisi ajatellut silloin, kun me ekaa kerran tuosta puhuttiin niin kuin sellainen diivimmin, että on käynyt tommosia läpi, koska sä oot niin vahvana niin kuin nytten tässä. Sellainen. Niin. Ei. Mä voisin vaan tietysti itkeä tällä hetkellä. Mä jotenkin menin nyt ihan niin mäkin voisin. Niin. Joo. Ja sit kun mua ei vielä jännitin jotenkin toi alkuosa, tiedätkö tosta. Joo. Kun puhuttiin kaikista tästä lavalla, niin hässäkästä taas uudestaan ja sit puhutaan tällaisista asioista, niin tekee vaan meni itkeä. Joo, mä tiedän, joo, just se jotenkin tuli tosi semmoinen, että tosi koskettavia just aiheita. Tai toi on tosi koskettava aihe, kyllä. Ja just kun tollaista tapahtuu, niin kun tietää, että lähipiirissäkin on ollut tai on niin kuullut tosta tollasesta, tiedätkö, niin se on ihan hirveetä. Niin. On se kyllä. Mut ihana, että sulla on ollut äiti. Siis nimenomaan. Niin se turvallinen aikuinen, kuka on ollut. Kyllä. Jep. Voi että. Kyllä mä uskon, että silleen, vaikka se ihannetilanne on, niin se silti, että sulla on niinku yksi hyvä aikuinen, niin sekin niinku kantaa tosi pitkälle. Silleen. No ei, kyllä. Jep. Ja sitten joutuu ehkä ottaa silleen vastuuta vähän enemmän jostain niinku siitä, että huolehtii vaikka, että pitää, jos äiti tai isä lähtee aamulla töihin, niin että sä oot ajoissa koulussa tai sit sä oot ajoissa futisreeneissä, että siellä ei ole aina joku himassa silleen niin sanotusti holhoomassa tai jotain, tai sitten opettelee tekemään vaikka paistaa sen jauhelihan silleen, että pystyy tekemään silleen ruoan tai jotain, tai siis silleen, että pitää, totta kai se myös, sit sä joudut ottaa itse vähän enemmän vastuuta, mutta silleen, mut sekin silleen kasvattaa. Niin, kasvattaa ja opettaa ja Niin. Todella. tekee vaan siis vahvemman ihmisen ja semmoisen. Niin. Mikä on niinku tavallaan, kun miettii silleen, että onko pakko käydä tommosia juttuja läpi, että sä oot niinku vahvempia silleen elämästä. Niin mä mietin, että onko sulla tullut semmosiakin mitään semmosia, että tai verrannut mihinkään ikinä, niin kuin, että näet vitsi, että kun itse on, tai niin kuin en mä sitten tiedä, onko sulla ikinä tullut sellaista. Niin. En mä kuitenkaan ikinä verran tai ajatellut silleen, että vitsi, että olisipa jostain tiedätkö, silleen kärjistettynä syntynyt jotenkin kultalusikka bersiissä tai jotain muuta silleen, että en mä ole niinku sellaista koskaan sellaisestakaan niinku haaveillut, että mun mielestä asiat on niinku mennyt niin kuin kuuluu ja nyt asiat on niin hyvin kuin voi olla ja sit tekee töitä koko ajan sen eteen, että asiat menee vaan sitten paremmin. Et itästähän se on kiinni sitten kuitenkin loppujen lopuksi, että miten ja paljon on vielä kehityttävää silleen monella osa-alueella sillä, että Voi vitsi. Oho. En mä tiedä. Mä oon kyllä ylpeä susta. No eikö todella. Sä oot kyllä ihan hitoa vahva tyyppi. Kiitos. Kiitos. Kiitos tästä. Apua. Okei. Pitäisikö meidän mennä vähän kevyempiin aiheisiin? Pitäisi todellakin mennä kevyempiin aiheisiin. Tiedätkö, kun
Huhhuh. Nyt pitää otetaanko joku pikku breikki? No niin. Apua, siis nyt valo loppuu täällä. Me otettiin pieni tommonen tauko tohon. Joo, oli nyt liian, mentiin niin Joo. syvälle kuulee, että Joo. Mutta kuulkaas, nyt ihan otetaan vielä tällainen peli tähän loppuun. Elikkä kumpi teistä peli. Niin mä heitän täältä kysymyksiä, te osoitatte toisinne, niin nyt tulkaa katsomaan nyt sitten, mitä te täällä oikein osoittelette. Ok, onks te ready? Tai siis joo. No niin. Joo. Kumpi sanoo ensimmäisenä sori? Kumpi sanoi ensimmäisenä sori? Sori. Niin kumpi sanoo ensimmäisenä sori? Niin kuin, joo. Joo. Okei. Ja NYT. Nyt. Henkka aika useasti silleen, en tiedä, jos on joku pikkukin tilanne, niin sä oot aika useasti silleen, sori. Niin. Ei mitään hätää. No niin. Mutta se johtuu varmaan siitä, palatakseni vielä vähän tuohon äskeiseen aiheeseen, niin se varmaan johtuu siitä, että tällaiset konfliktitilanteet meillä on monesti perheessä tarkoittanut semmoista, tiedätkö, että no ei nyt näin radikaalisti, että joku lähtee sun elämästä tyylisesti, mutta siis sellaista, että tiedätkö, että silleen tollaiset konfliktitilanteet ei ole koskaan ollut semmoisia, ei ole ehkä osattu silleen riidellä kautta käydä semmoisia rakentavia keskusteluita oikein, niin sit aina musta välillä tuntuu silleen, että sit kun tulee joku semmoinen ikävä hetki, niin sit mä oon heti pyytelemässä anteeksi, vaikka ei se tarvitsisi mennä niin. Niin, ettei tuu semmoista että tulee se vaisuisi. Joo, ja sä oot vähän sellainen varovaisempi silleen just, koska joo, tunnistan meidän. Joo, itsekin. Mutta joo, ei mitään, kuulkaas eteenpäin. Ok, kumpi flirtailee enemmän? Ja NYT nyt. Ei saa, okei? Eiks mä flirttaile? Flirttailet säkin. Sä oot silleen, eiks mä flirttaile? Silleen kumpikin valitsee itsensä silleen, joku mä oon itsestä. No. Noniin. Joo. Noniin, ok. Selvä. Okei. Kumpi on romanttisempi? Ja NYT nyt. Ella. Apua, jos sä et valittu. Joo. Joo, Kyllä mä romantisoin kaikkea, mä rakastan kaikkea. Ella romantisoi elämää. Joo. Todellakin. Of course. Niin. Noniin. Sitten, kumpi suunnittelee yhteisiä juttuja enemmän? 1, 2, 3. Oikeesti? En mä tiedä, meillä on kyllä ollut aika hyvä tasapaino tossa. Niin. Niistä mä haluaisin silleen, me ollaan kyllä aika silleen niinku vuorotusta mun mielestä silleen, tai en mä tiedä. No niin ollaankin. Mut sä, niin. Joo, kyllä mäkin. Kyllä mäkin järkkään, mutta kyllä Ellakin järkkää. Siis silleen, en mä tiedä. Siinä on sellainen hyvä balanssi. Joo. Mut sulta on yleensä joka päivä ehkä sellaisia, että okei, no niin, mennäänkö tänne, tuuks tänne, mennäänkö tänne, tehdäänkö tätä? Niin. Voi olla. Olen otettu tästä. Aika ehkä semmosia, tiedätkö, niinku, myös tosi arkisia juttuja, semmosia, että niinku, vietetään aikaa, tehdään yhdessä kaikki. Semmosia. Joo, kyllä. Joo, kyllä mä tykkään tehdä asioita yhdessä paljon. Joo, no niin, ok. Mitäs täältä sitten? Tämmönen, hei, kumpi ottaa enemmän kuvia yhdessä? Okei. Ja 1, 2, 3. Eli mä aloin silleen, nyt kun sä oot alkanut ottaa muutamia, niin mä oon tälleen. Ota huomassa. Älä jo itse kattonut, sä oot aina emeen, että Koska mä olen saanut mun kamerarulla on oikeesti täynnä Henriä tällä hetkellä. Kaikennäköisiä videoita, salavideoita, kuvia, kaikkea. Joo. Ja nyt sä oot alkanut ottaa muutamia malta. Älä silleen, Niin. No niin, Ehkä musta tulee kuvailija. Please. Kyllä. Okei, hei, minä sitten? Kumpi on drama queen? Okei. 1, 2, 3. Miksi sä oot ostanut itteen? Miksi minä? Samaan aikaan mä oon tälleen. Silleen älä nyt. Niin, mä koen ehkä, että ei Ella mitään draamaa. Ei meillä silleen niinku draamaa kyllä, mutta No ei, niin. Ella ehkä silleen Musta on potentiaalia siihen silleen takertuu ehkä välillä semmosia johonkin pienempiin yksityiskohtiin. Ja se ei ole huono asia, mutta siis silleen... Kerro vaan. Kerro vaan huono puolesta. Anna tulla heti tähän itse pöytään. Joo. Ei, mutta joo, kyllä mä ymmärrän. Kyllä meillä oli tuossa esimerkiksi silleen alkuvaiheessa, kun me ruvettiin tapailemaan, niin meillä oli esimerkiksi tällainen juttu.
että Ella vähän miettii, että saako hän musta ikkejä. Ella voi varmaan itse selittää tämän. Ei kun irvaan. Okei, no mulla on sellainen tapa välillä, kun ollaan vaikka sillai iltaa istutaan yhdessä ja tiedätkö, saatetaan olla silleen söpösti yhdessä, niin sitten mä rupean vähän silleen, mun äänensävy rupeaa muuttua koko ajan enemmän, kun mä puhuisin jollekin Nalalle, eli meidän perheen koiralle silleen vähän lässyttää välillä. Niin alkuun mä huomasin yhdessä kohtaa, että se saattoi vähän mennä tunteisiin ja siis silleen, että hän rupesi miettimään selkeästi sitä, että onko tää hyvä juttu. Tai sille vähän liikaa. Vähän liikaa. Mikä juttu tää nyt on? Mitä toi mulle? Sille onks mä lemmikki vai? Niin. Onks mä lemmikki? Onks mä lapsi? Niin se kaulaa ja on hiina. Ei, mut mä puolustan nyt tätä sillä, että koska mä en ole aiemmin saanut niin vahvasti sitä, että joku näyttäisi mulle semmoisen söpöilypuolen, Niin sit sä oot silleen, itse mene pois. Joo, niin sit se tuntui musta tosi oudolta. Mä olin vähän silleen, ja sit kun mulla on muutaman vuoden takaa silleen vähän vääristynyt semmonen niinku kuva parisuhteesta ja miehistä ja semmoinen toksisempi puoli, tiedätkö, tullut, että sitten on enemmän ollut niitä bad guys. Ja sitten, ketkä ei todellakaan lässytä. Että ne ajattelee, tiedätkö, sitten taas silleen, että vittu mitä, tiedätkö. Niin sitten se on vähän pinttynyt muuhun. Mutta sitten taas tavallaan, koska sisimmässä, niin mä oon niin lover girl ja semmoinen, mä rakastan semmoista, että joku näyttää mulle sen tunteen on. Niin sitten mä hetken mutustelin tota asiaa. Mä sanoin sitä ääneen, että okei, nyt on, tiedätkö, nyt on. Että mä en tiedä, mihin suuntaan tämä menee, että mä haluan vaan puhua ääneen, ettei tästä tule mitään semmoista palloa mun päässä. Ja sitten toinen alkaa miettiä, että mikä homma tässä nyt on, että se vaikuttaa Niin sitten mä sanoin sitä ääneen, mentiin viikonloppu yli ja sitten mä olin silleen, itse asiassa, tää on nyt mun oma juttu. Että tiedätkö, jatka. Niin, joo, silleen, mut sitten mä menin myös kyllä itseeni ja silleen, että mun mielestä toi on sellaista hauskaa yhteistä, vähän niin kuin huumoria, koska mä teen sitä myös osittain läpällä. Siis se on niinku mun huumoria välillä. Tää on aika pitkälti huumoria. Se on osa mua. Silloin kun mun on silleen helppo olla jonkun seurassa, niin mä saatan tehdä tollasta. Mä oon sellainen goofy, jos niin voi sanoa. Niin. Ja sit toi kun sä sanoit silleen, että se on osa sua, että sit kun sulla on helppo olla, niin sä teet. No sit mulle tuli taas semmoinen, että okei, toisella on hyvä olla mukaan. Mut en mä silleen tälleen päivittäisissä arkisissa keskusteluissa, kun me vietetään, istutaan jossain tai muuta, niin en mä silloin lässytä. Kyllä mä saan puhua ihan niin kuin ihmiset puhuu. Joo, todellakin. Huomaatko, mitä me nykyään kommunikoidaan? Tiedätkö, niin kuin, mitä meidän kommunikointi oli Laavalandissa? No siis, me kommunikoidaan paljon paremmin. Siis silleen hyvä te. Niin kuin, erittäin hyvä. Joo. Hyvä edistys. Okei, no niin. Nyt mennään eteenpäin. No niin. Okei. Kumpi teistä oli enemmän kiinnostunut toisesta saarella kuin uskalsi näyttää? Okei. Ja 1, 2, 3. Okei. Mä uskon, että tässä tullaan siihen, että sen tietyn keskustelun jälkeen, kun mä ilmasin oman kiinnostukseni myös niin kuin Sofian suuntaan, niin sitten sen jälkeen nousi ne muurit, eikä enää uskaltanut silleen sen jälkeen edistää sitä mitä oli jo rakentanut. Että kyllä mä mun mielestä siihen asti uskalsin. Mut sit no mulla on sama. Mä uskalsin kanssa siihen asti. Ja sitten nousi muurit ja eko ja sitten mä en enää pystynyt kääntää kelkkaa, että joo. Joo. Ei. Noin. Okei. Joo. Noniin. Sitten, kumpi mietti tuosta enemmän saaren jälkeen? Mietti enemmän Siis kumpi niin kun mietti toista. Toista teistä. Joo. Okei. Joo. 1, 2, 3. Aha, onpa vaikee. Me ei kyllä ooteta. Mitä tällainen on tänne laitettu? Oota. Hei, te. Hei. Joo, mä tiedän. Okei. Sanotaanko uudestaan? Joo. Okei. 1, 2, 3. Jaha. Ei kun nyt sitten. Mähän siis perustelin tolla, että suoraan saaren jälkeen, niin mä mietin sua enemmän.
Tai siis musta tuntuu, että mä miettisin sua enemmän kuin sä mua. Mut sitten... Sä varmaan mietit sellaiseen negatiiviseen sävyyn. Could be, joo. Sä oot jäljellä, joo. Mut sitten kun mentiin aikaa enempää, niin sit mä en enää miettinyt sua negatiivisesti. Se laantui. Ja sitten me oltiinkin yhteydessä. Niin sit mä mietin sua eri tavalla. Niin. No, mä Saaren jälkeen jatkoin Sofian kanssa meidän matkaa ja silloin loogisesti ajattelin häntä ja sitä meidän juttua, mikä sillä hetkellä oli ja annoin fokukseni siihen, mutta sitten siitä niin kuin, asiat meni miten meni, päädyttiin yhdessä eri teille ja siitä rupesi ehkä semmoinen prosessoimaan sitä kaikkea ja sitten siinä mietti myös paljon Ellaa ja sitten just sen jälkeen kun ruvettiin keskustelemaan, niin silloin mietti tosi paljon. Mä mietin ehkä enemmän suoraan sitä alkupätkää, kun sä taas mietit niin tuohon kysymykseen, sä mietit sitä, kun jaksot tuli ja niin sitä pätkää. Niin. Joo. Niin. Kyllä mäkin silloin jaksot tuli, niin mietin. Joo. Okei. Ok. Joo. Sitten kumpi pelkää enemmän ulkopuolisten mielipiteitä? Okei. Joo, okei. 1, 2, 3. Okei. Ehkä kuitenkin. Koska mä oon samaan aikaan niin semmonen niin herkkä ja sit mä otan kaikki tunteet tosi vahvasti itselleni. Ja alan miettiä silleen, että okei, jos jostain tuntuu tältä vaikka negatiivisessa mielessä, niin onko mä tehnyt jotain, mitä mä voisin tehdä toisia sillai, alkaa hirveästi ylikelaa ja paisuttelee asioita ja silleen fakta on joo, kaikkia sä et voi miellyttää. Niinpä. Mut sit samaan aikaan mulla on sit taas kuitenkin se puoli, että vaikka jos miettii tätä meidän juttua, niin mulla on ihan sama, mitä muut miettii siitä, että mä haluan olla tässä, niin ei vaikuta mun päätökseen. Mut sitten kyllä... Ristiriita. Niin ja mä uskon, että Ella on ehkä vähän tässä siinä ollut siinä haavoittumaisemmassa asemassa tietyllä tapaa kuitenkin silleen, että jos nyt pitää miettiä, että kumman kokemus siellä jäi keskeä, kummalla kävi se niin kuin, Siis niin. Hommat meni niin sanotusti ikävemmin siellä, niin onhan se niin kuin Ella. No siis niin. Ja sitten varmaan miettii sitä, että nyt kun ottanut takaisin, että miten ihmiset näkee sen, että onko hänellä yhtään itse kunnioitusta, kun hän nyt otti minut takaisin ja näin päin pois, mutta... Ihan kun saisit joku pahis. Niin, ihmiset, kun se on niin vaikea nähdä silleen tämän kaiken ulkopuolelta silleen, että mitä tässä on tapahtunut. Niin on. Se on totta. Eikä ne tule ikinä myöskään näkemään sitä, niin sitten tavallaan mä sanoinkin, että toi on kaksipuippunen juttu, koska... Toi on vaan niinku siis, ei. Niin. Et ei voi liikaa vaan miettiä sitä oikeasti, koska kaikki tekee loppupeleissä omat sellattiin, näkee eri asialla ihan oikeasti joka ikinen, niin sit se on ihan siis sama. Niin, kun joku niinku anteeksi antaminen tai just tällä on siis, uusi konsepti, mutta nyt kun se on tälleen kuvattu, niin mä koen, että se näyttää paljon silleen... Niin, että heti ollaanhan sillä jotain. Ja aikajana ihmisille. Niin. Joo, siis sekin. Niin. Jep. Kun meille taas aikaa. No, näin. Niin, tämä silleen isosti. Joo. Kyllä. Mutta viimeinen. Kumpi teistä oli enemmän yllättynyt siitä, että tunteet palasivat? Okay. 1, 2, 3. Ella. Niin. Joo. Ja yllättynyt ylipäätään se siitä, että mulle tuli tommosia tunteita ihmistä kohtaan. Silleen en mä oo saanut tommosia tunteita. Ihastumista ja tommoista. En mä oo saanut niitä pitkään aikaa. Joo, semmoista tervettä ihastumista. Niin. Ja mäkin olin ehkä silleen, miksi valitsin Ellan, niin just yllättynyt siitä, että ne tuli vielä silleen kaiken tietyllä ton jälkeen. Silleen, että kun en mä itsekään, mä en siis missään kohtaa olettanut, ja siksi mä otinkin yhteyttä ilman mitään taka-ajatuksia. Siis niin. Jep. Voi vitsi. Totta kai olin itsekin yllättynyt silleen omista tunteista, siis mutta... Kyllä. Ai vitsi. Siis en mä tiedä. Hyvän aika. Ihan sikaa. Se oli outoa. Se oli ihan sikaa hyvä. Ihanaa. Niin.
Hyvin vedettiin. Hei, tosi hyvä mene. Ihanaa, kun tulit tänne kuule vähän höpisemään, avaamaan kaikki juttuja. Kiitos, että sai tulla. Todellakin. Ja hienoa, että olette aloittaneet tämän. On erittäin mukavaa ollut katsoa sitä, että kehitytte ja homma selkeästi kiinnostaa ihmisiä. Vedätte hyvin. Ei. Ihanaa. Kiitos. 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 Kiitos, kiitos, kiitos. Tämä on aivan mahtavaa. Mut joo. Näytääköhän me enää tuossa kamerassa? Niin mä en vielä enää niin kuin näkyy täällä Onneksi mitään. tämän voi vaan kuunnella. Siis niinpä. Ei tarvitse katsoa. Täällä on kiva vibe päällä. Niin Joo, on. todella. Valmistus. Mutta joo, Oikeasti kiitos, että tulit. Oli ihana jutella sun kyllä, kanssa. iso kiitos. Ja pääsit avaamaan kaikkea noita. Ja menkää seuraa Henkkaa someissa. Älä menkää ottaa Sun some. haltuun. Mitkäs ne on? Instagram on oma nimi, Henri Raikaa yhdessä. Ja toi TikTok on Henri. Ja Pelkkä On Henri. mun mielestä se on pelkkä Henri. Mutta sitten jos kirjoittaa sinne myös Veikka, niin saattaa löytyä niinpä. WEICCA, sillä nimellä teen Toi on musiikkia. vaikea. Toi on vaikea. Voi vitsi, ihan hirveä Joo. vaikka. Sillä nimellä teen musiikkia ja uutta Joo. musiikkia tulossa. No niin. Mä oon kuullut. Kuulostaa Joo. hyvältä. Oh my god. Mm. Pistäkää kuulkaa sitten kuunteluun. Testiin. Älä testiin. Todella. Todellakin. Voi vitsi. Joo, Peppiina sanoi, it's done, it's wrapped, vai miten se sanoi? Eiku niin? Nyt it's done, it's Älä wrapped. kyllä, se on nyt kuulkaa. Joo, hei, ihana. Kiva, kun olit hei kuulolla. Ja ottakaa meidän somet haltuun, tunneälyä vai ei. Niin ei mitään, hei. Mennään tällä. Kiitos. Yes. Kiitos. Moi moi. Moi.